No niin, siinä ne näkyy nyt ne uudet patoputket ja täällä Lillulällyssä me yritetään selvitä. Sieltä tulee tulevaisuudessa se tuluva uoma tuolta suunnasta, se tuosta rumu alta tulee ja tähän pitäisi vähän sitten koskia tulla tähän ennen kuin se viipottaa tuonne ja mennäänpä Matias kahtomaan tänne tämä pato, minkälainen tästä tuli, jos me päästäis tänne. Täällä on sillä lailla, että saattaa olla kainaloita myöten yhtäkkiä savessa ja sitten pitää soittaa palokuntaa. Täältä ei muuten selviä. Joo. Täällä se on. Katsotaanpa, miten hyvä tämä on. Tämä juttu täälläkö. Tuon verran se